Niina on lähdössä loppuviikoksi Marmarikseen tutustumaan siellä sijaitsevaan Deturin toimistoon siltä varalta, että hänet siirretään sinne loppukaudesta. Edessä on pitkä bussimatka. Good morning. Morning. Where you go? To Marmaris. Tomorrow morning. No, today. This morning. Okay. Günaydın. Night. Nyt vestaan var. Teşekkürler. Niinan bussimatkasta kohti Marmarista on taittunut vasta puolet. Taukopaikka tarjoaa maisemien katselun rinnalle muitakin virikkeitä. Mä oon jossain Antalya ja Marmariksen välissä. Meillä on semmoinen 25 minuutin tauko tässä. Yhtään kolikko laittaa tänne. Apua. Kattokaa, mun jalat jää tonne väliin. Tässä on hieronta kaukana. Tämä tuoli maksaa oikeasti jonkun 30 tonnia. Niin sit se on täällä jossain turkkilaisella huoltsikalla. Ora. Niinan pitkä bussiretki kohti Marmarista on vihdoin päättynyt. Häntä on vastassa Marmariksen opas Anne. Tervetuloa nyt Marmarikseen, Anne. Hi, I'm Nina. This is Nuri. Would you like to drink with us coffee? Turkish coffee? Unfortunately, I can't do it. I don't know. I'm Turkish, but You have Nescafe? Nescafe, yes. Thank God. Okay. I'm sorry. Ah, It's a okay. little bit too strong for me. Yeah. The Turkish coffee. But it's good, but... Okay. Oi, teillä on ihana keittiökin täällä. On tosi kivan näköinen. Eikö se ole kotosa? On. Meillä on semmoinen office. Meillä on vähän tämmönen pieni koti. Intiimimpi. Me ei missään. 3 huonetta ja keittiö. Kylpyhuone. Itse asiassa siellä on suihku jossain. Veden lämmiti ja kaikki. Ai. Missä meidän suihku? Onhan tää silleen vähän muuttunut, mutta kyllä mä tunnistan täällä tosi paljon paikkoja. Kauan siitä on usein? 3 vuotta. Täällähän tää Suomi-meininki on aika voimakkaasti esillä. Menet tuohon Suomikadulle ja saat lihapullat ja juhlamokkaa. Onhan täällä tämmönen intiimimpi tunnelma, mutta siis se, että kyllä tuo Alania on niinku aina mun sydämessä. Tai sitten ei. Niina on lomaillut Marmariksessa vuosia sitten. Ennen aikaista herätystä ehtii vielä pikaisesti käydä tervehtimässä vanhoja tuttuja. Salaam alaikum. Oh! Hi! Oh, How are you? Oh my God. Nice to see you. Nice to see you too. My God, it's been 3 years at least. Yes. How are you? Where's your hair? Hair's gone. It's better like this now. Yeah, you're so handsome. Okay, nice to see you Really, again. really. Where are you now? I'm in Alanya. I'm working as a tour guide. You look the same. You haven't changed a bit. I think I'm a little bit changed. Maybe More you handsome. Maybe grown No, up. you grown up a little bit, maybe few centimeters. Yes. Sano, että yhä ainoa olen sun. Sano, että 1 0 satatat mun. Sinun satollinen kaukoma. Meillis kuilis kokona. Sinulle mä arteni antaisin. Joksa uni taistelin. Sinulle mä antaisin sydämeen, jot sä otat se. Bravo. Toi biisi, mä en unohda sitä koskaan. Nyt vedetään sellaiset